Yliopettaja Soile Juujärvi, laurea-ammattikorkeakoulusta. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mitäs teidän hankkeessa tehdään? No meidän hankkeessa tutkitaan itse asiassa näitä haasteita tämmöisen elinikäisen oppimisen näkökulmasta. Ja me on itse asiassa määritelty, että keskeinen asia, mitä aina tarvitaan, on kriittinen ajattelu ja ongelman ratkaisu. Ja siihen liittyen meillä on tällainen toimintatutkimuksen ote, jossa me kehitämme tällaisia pedagogisia malleja ja ratkaisuja, joilla tämä ammatillisten asiantuntijoiden ja ammattilaisten tämmöinen ongelmanratkaisu ja päätöksenteko taito, niin kun, että voidaan, paranee sillä tavalla, että voidaan niin kun vastata erityisesti tämän digitalisaation tuottamiin haasteisiin, eli siihen, että tietoa tulee joka paikasta ja sitä pitää hallita. Sitten on toinen asia on tämä kansalaisten tai asiakkaiden tämä tasa-arvoisen kohtelun vaatimus, joka meitä askarruttaa, ja se juuri se, että nämä päätökset olisivat oikeudenmukaisia. Nyt sä jo vähän kerroitkin, että on malleja tulossa ja tämmöistä, mutta mitä te aiotte konkreettisesti nyt tehdä? Me ollaan jo tehty paljon asioita, eli me ollaan käynnistetty tämmöinen tutkimus, interventiotutkimus siitä, miten tällaiset verkkokeskustelut, miten niillä voidaan edistää kriittistä ajattelua ja ammatillista päätöksentekoa. Tässä on ryhmänä Ylemmän ammattikorkeakoulun tutkinnon opiskelijat, ja sitten meillä on tämmöinen työyhteisöinterventio tuolla Katriinan sairaalassa tällä hetkellä. Joo, ja jotain Living Lab-asioitakin tässä on vilahtunut, mutta nyt ei mennä niihin syvemmälle. Sen aika tulee sitten myöhemmin.